vähän erilaista videoa nyt. Täällä meikäläisen päivätyö tällä hetkellä, nämä mehtähommat. Niin ajattelin pienen pätkän tehdä tällaisesta. Kaadan täällä puita ja mönkiä laista ajan mitä tonne kasalle. Niin. Tässä on tämmönen vähän tiheeseen kasvanut metikkölle. Niin koivikkoa pääasiassa. Niin kaadan tosta vähän kuusien tyvestä koivuja pois, niin saadaan siihen vähän elintilaa kuusille. Kun yritetään saada tähän vähän kuusta enemmän kasvamaan. Niin. Täytyy istuttaa jossakin vaiheessa tänne vähän, että saadaan näitä koivuja nyt vaan pois täältä. Niin tehdään pikkupätkää tästä näin ja katsotaan mitä tulee. Joo, mulla on vähän omanlainen tekniikka, mitä mä tässä käytän tässä, kun mä teen valmiiksi halakoina. Mä kirveellä halon täällä metässä, niin. Ensinnäkin mulla on tällainen metrimakeksi, sanoi itse metrin keppi aina mukana, koska mä teen tuo metsurin mitta on vähän huono tuollaista lyhyttä pätkää tehdä, niin mä tällä aina mittailen ne valmiiksi. Ja, sitten mä teen tommosen viilon tuohon koivun kylkeen aina pystysyihin, niin se on näin sulalla ajalla toi koivu vähän huono halkeen. Se on pakkasella, kun se on jäässä, niin se halkee helpommin, mutta vähän rikkoo pintaa, niin se lähtee monasti paljon paremmin halkeamaan. Tää nyt on kohtuullisen oksatonta, ainakin tää tyvipää. Latvapäästä nyt ei paljon halkomista olekaan. Mä tein sinne kuivausviillon vaan siihen latvapäähän sitten. Niin joo, tällainen systeemi, miten minä teen näitä. Niin varmaan semmonen 15 mottia nyt syksyn aikana jo kerin tekemään haloiksi. Että siinä jonkun verran saanut aikaa. Nyt vähän toi on polvi meinaa olla aika pahastikin kipeä. Rajoittaa vähän liikkumista ja tekeminen on vähän hidasta, kun joutuu joka askeleen vähän miettimään. Ei oikein pahasti pääse sattumaan tuohon polveen. Se on aika pahasti turvonnut, että näyttää, että siellä olisi nestettä tuolla polvessa, mutta
Katsotaan nyt sitten, mitä tässä nyt vielä pystyy tekemään. Tyvet on aina pahimpia. Vähän kierroon kasvaa syyt, niin ne aina teettää töitä ja no kirves on ihan ok terässä, että ei voi sitä syyttää, jos ei halki. Ei tarvi kuntosalia. Tätä tekee päivät ja illalla käy heittää frisbeegolfia, niin kyllä mä luulen, siinä lähtee kaloreita ihan tarpeeksi. Tuoksi. Se on, mutta pieni hidasta. No niin, se on siinä. Se on keskimäärin semmonen ehkä 10-15 minuuttia, niin tämmönen kohtuu kokoinen koivu on halakoina. Mutta kun saa lastata hönkien kärryille seuraavaan nurin.
No niin, voitaisiin ottaa tähän väliin vähän tämmöistä kalustoesittelyä, mitä mä käytän täällä metsähommissa. Voin sanoa heti, että ei ole mitään sitten, ei ole kännämiä eikä stillin sahaa, että käännetään toi saha on tällainen mäkullokki. Tää on joku Husqvarnan ilmeisesti sivutuote, miten sen sanotaan, mutta mun elämäni aikana varmaan 20 sahaa ajanut loppuun ja mä en enää mitään kalliita stilliä enkä jonsereidejä osta, että tää on siis todella hyvä saha. Mulla on nyt 3 sahaa tällä hetkellä, 2 FK ja tätä mä käytän näissä koivuhommissa. Vähän raskas ehkä, mutta no kyllä sillä sahailee ja ei se niinku itellä tunnu sillä lailla. Jossakin testeissä moitittiin kovasti raskaaksi. Tehoja siinä on. Niin ihan toimiva tässä. Ja sitten kärry, mulla on ihan tämmönen kolakärry, millä ois kyllä telikärry kova sana täällä metässä, kun niin on vähän epätasasta, mutta joo, kyllä tälläkin ajaa, että en isoja kuormia nyt ajellekaan, että tohon ehkä toisen koivun vielä kaan päälle haloi ja sitten mönkiä on sitten todellakin tällainen Kiina vekoti Dinhai 300. On sitten ollut oikeastaan ihan täysin kovassa käytössä. Ja hyvin on vielä kestänyt. Pitää koputtaa koivun kylkeen kyllä, jos kehumaan menee, mutta ihan toimiva vekotin. Sillä on muuten revitty puuta metästä ja mä tuossa alkusyksystä kaajoin tohon. Jaha, puhelin sun. Katkaistaas välillä. No niin, tuli siinä puhelu välillä. Emäntä sieltä soitteli, oli töistä tulossa. Niin. Siinä puheluaikana lähdin tähän ympärille kahtoon. Tässä olikin mielenkiintoinen näky. Niin. Täällä on tainnut nallukka käydä. Karhu käydä maanpiaispesästä pistelemässä hunajat poskeen. Siinä on kennoja täällä. Näitä on täällä isolla alalla. No ei ne nyt näy täältä kaikki. Mutta 5 metrin alalta ainakin. Siinä on pesänreikä. Tuossa noin. En tiedä, jos en nyt erehdy, niin tossa voisi olla jälkikin näkyä, että on tohon. Ei saa puhelimen kameraan näkymään niin selvästi, mutta väittäisin, että siinä on ihan tommonen kohtuu isokokoinen etukäpälän jälki tuossa noin. Niin ihan tässä tuossa noin on kaatanut puita niin tässä vieressä. Mielenkiintoista. Tässä on näitä karhuja, niitä on riistakameralle tässä naapuri-isännille tullut moneen kertaan. Että ei ole pitkäkään, kun tässä on ihan vieressä ollut, mutta nyt on kyllä käynyt lähellä. Mökki on tuossa 200 metrin päässä, niin tuolla ehkä voi vähän pilikottaa kämppä tuolla noin. Joo, aika rohkeasti on käynyt. Mä oon tässä kumminkin itse ollut ihan yötä jo pitkään aikaa. Että ei toi ei vanha jälki ole, että se on aika hiljan käynyt tossa. Pemistää ensin ajattelin, että olisiko ihan supi tai joku mäyrä. Mutta on niin raakasti repinyt ton mättään ja joo, epäilen jälkeen, että se on karhun jälki. Voin kyllä erehtyäkin, mutta joo, niitä on täällä. Mihin me nyt jäätiin tämä mönkiä hommaa, joo. Niin tosin tällainen raakalla käytöllä tää linha ei ollut, että ajettu joku yli 4000 tuntia taisi olla. Ja siinä on etuvississä on talvet, mä teen lumitöitä sillä täällä ja sitten muuten näissä mehtähommissa, että sillä ei kyllä, se ei kevyellä ole päässyt ikinä. Sitten joo, teen siihen tommosen nostolaitteen, siinä on tommonen nyt tollanen yleisrunko. Otais vähän lähempää kuvaa. Siihen saa tuollaisen vetokoukun tuohon nostolaitteeseen, se on hyvä. Sillä saa pikkasen, se kiertää toi kärry vähän kauempaa, kun täällä ahtaispaikoissa ajaa, kun se on tällä kauempana toi koukku. Ja sitten tuolla on tällaiset telineet paikat kummallakin puolella, niin mulla on siihen saa rukkipiikit. Ei sillä paljon nosta, 100 kiloa ehkä sillä saa nousemaan sillä lailla helposti ja sitten rupeaa olemaan jo nokka niin köykäinen, mutta kyllä sillä iso apu on joskus jotakin rukkilavalla siirtelee tavaraa. Niin
semmonen oma viritys siihen tehty. Vinssillä nousee. Katsotaan se. Ei oo vinssin kaukosäärintä, niin katsotaan sitä kuvattua tosta noin. Mä käytän tota vinssiä. En tiedä osuuko kamera. Tiedän näkyykö se, tuolla lailla se toimii kumminkin. Niin joo, tällainen kalusto itellä ja metäistutuksissa on ollut mä oon taimia kuskannut tällä kärryllä. Se on todella pahoista paikoista ajettu ja on raukka kovilla ollut, mutta niin se kestää. Muovit alkaa hajoilemaan, tuolla on kantoihin osunut ja kivikkoihin. Ja jalkakotelut rupeaa olemaan päreinä. Nämä on muuten lokasuojat, nämä muovit on yllättävän kestäviä. Että niitäkin on kantoihin osuttu, mutta nämä on helposti noin. Joo, ihan toimiva kalusto tällaiseen. Voi sanoa, että ihan niin lähes ammattikäytössäkin mennään. Kärryä vähän haaveillut, jos telikärry vielä saisi, niin se täällä metässä menisi vähän tasaisemmin. Joo, pärjätään näinkin. No joo, se jäikin siihen yhteen puuhun sitten tässä kun kuvailin, niin vai tuolla metässä kumminkin kohtuu köykäisissä vaatteissa ja nyt muutama lämpöaste on, niin siinä aina vähän pikkuhiki tulee ja sitten taas keskityt ton kuvaushommiin, niin kerkiää kylmä tulemaan. Mä totesin, että ei tämä nyt tämä riittää tälle päivää, joo. Mutta mä tosin ja sitten aina tapana näin metässä lopettanut, kun pääsen tähän mökille, niin huollan sahan ja valmiiksi sitten aamuksi. Niin mä voisin tässä vähän esitellä, miten mä muuten käytän. Niin viila on tuolla ehtinyt hyvää viilaa tuohon sahahommaan, niin tässä on todella hyvä. Stilliviila, niin tässä on tämä lattaviila keskellä, niin tää lyhentää samalla purupiikkiä aina sopivasti, kun sä viilaat ketjun. Niin tää oli kyllä todella hyvä ostos, että tällaista niin on kauan jo kaivannut, mutta satuin löytämään sitten. Suosittelen. Käytän sahassa pelkästään tätä pienkonepensaa. En tiedä, ajaisiko sama asia sitten seospensakin, mutta nämä välillä sitten kun jää talveksi kannuun pensaa, niin nämä säilyy paremmin, ainakin itse olen huomannut. Niin. Ja sitten teräketjuöljynä käytän tätä Ekosatasta, eli tää on niinku ihan kasvipohjainen öljy pelkästään. Ja, en tiedä, joku ammattilaiset sanoo, että tämä jos jää kauaksi aikaa tuonne sahaan, niin se saattaa tukkia hyytyä tuonne johonkin kanaviin öljyisille suuttimeen, mutta en ole huomannut mitään. Ihan hyvin lähtee voitelemaan. Ei
Eipä siinä mitään, minä rupean viilaamaan sahaa. Noin. Tässä halkohommassa riittää ihan se 2 tankillista päivässä. Että aamuksi tankkaa täyteen, niin sillä se aamupäivän sahaa sitten. Ja niin, kun se menee siinä halkomisessa kumminkin aikaa. Päivällä käyn syömässä, niin sitten taas tankkaa ja tarvittaessa viilaan, niin sitten se menee taas se iltapäivän se tankillinen. Niin. Mutta sitten jos rupeaa niinku tekemään tukkihommia, niin sitten tietenkin helposti menee se 4 tankillistakin päivässä. Mutta joo, rankahommissa, halkohommissa riittää toi 2 tankillista. Siinä saa jumppaa kyllä ihan tarpeeksi, että niin, enempää ei jaksaisikaan. Tällainen video tällä kertaa. Nyt on kamppeet huollettu ja aamuksi valmiina tankattuna ja terät terotettuna ja niin poispäin. Nyt aletaan huoltaa ukkoa ja mennään laittamaan tynnyrisauna lämpeämään ja mietitään sitten, että minkälaista videoa seuraavalla kertaa. Mutta joo, ei mitään. Morjesta!